joukossa. Laitelkaa nimiä siihen. Me ollaan saatu tänne Jaana Pelkonen paikalle, joka vastaanottaa adressit. Ja mä annan hänelle vielä puheenvuoron. Suuri kiitos. Kuuluuko täältä jotain? Ei kuulu. Mä oon sen verran hiljainen ääni näköjään. Ensinnäkin niinku saatu. Ensinnäkin tää on mulle suuri ilo ja kunnia, että saan olla täällä tänään mukana ja haluan omalta osalta kiittää joka ikistä paikalla olijaa. Niin kuin enemmän karvasia kuin vähemmän karvasiakin osanottajia. Ja äsken just mietittiin, että aika vakuuttavaa, että erittäin hyväkäytöksisiä sit lähinnä te vähemmän karvaiset ihmiset. Aika hiljasta. Mä en tiedä, mitä täällä on tapahtunut tänään. Teillä on kaikki ollut kotona joku neuvottelu. Mä olin toivonut sellaista hienoa kulkua, että jos tulisi kunnon meteli, mutta ehkä me saadaan sellainen yhteislaulu vielä tähän loppuun. Mutta faktahan on se, että mikään tässä maassa, Euroopassa tai maailmassa ei muutu sillä, että vaietaan eikä uskalleta puuttua asioihin. Sen takia mä oon henkilökohtaisesti erittäin ylpeä joka ikisestä teistä tänään, että täällä olette. Asiat muuttuu vaan sillä, että niihin vaikutetaan ja joka ikinen ihminen oikeasti voi vaikuttaa. Me tiedetään, että Romanian kulkukoiraongelma on vakava asia ja siihen täytyy puuttua, mutta tällaisilla suunnitellun kaltaisilla järjettömillä joukkolahtaamiseen tähtäävillä lyhytnäköisillä lakialoitteilla ei tätä ongelmaa missään nimessä ratkaista. Ainoa järkevä ratkaisu on muun muassa maailman terveysjärjestö WHO on jo vuosia Romanialle suosittelema koirien sterilointi sekä siihen totta kai ihmisten valistus. Me tiedetään kaikki myös, että Romania on EU-maa, joka vuosi saa EUlta tukea. Ja tätä tukea on syytä selvittää, mihin sitä oikeasti käytetään, sillä tuen voimin voisi olettaa, että myös tähän kulkukoira-ongelmaan Romaniassa puututaan. Ja samaan aikaan myös Suomi on EU-maa, jossa puolustetaan henkeen ja vereen niin ihmisoikeuksia kuin myös eläinten oikeuksia. Suomi ei sivistyneenä valtiona voi seisoa tumput-suorina ja katsoa sivusta, mitä toisessa EU-maassa tapahtuu. Valitettavasti ollut itse askarellut tällaista hienoa kylttiä. Teillä on erittäin tyylekkäitä, upeita kylttejä. Ne on varmasti välittäneet kuvia niitä tutkaille, mitä sanomia te olette laittanut. Mutta huomenna mä askartelen taas omalta osaltani hallitukselle kirjallisen kysymyksen tähän aihepiiriin liittyen. Ja sieltä saadaan sitten asianomaisen ministerin virallinen vastaus. Ja katsotaan sitten, miten Suomi tähän asiaan sanoo. Kaikki ollaan samaa mieltä. Eläinten epäinhimillinen kohtelu ei kuulu tämän päivän Eurooppaan, eikä se kuulu mihinkään muuallekaan tässä maailmassa. Amen. Me ei kukaan hyväksytä eläinrääkkäystä, eihän? Suuri kiitos tästä. Tämä on vasta yksi askel, mutta tärkeä askel varmasti erittäin pitkässäkin taistelussa, mutta tämä on vasta alku ja me ei kukaan luovuteta. Suuri kiitos. Mä vien nämä mepeille, jolloin tänään itse asiassa on ollut yhteydessä ja Metsä Sarvamaa on ainakin luvannut ottaa tämän vastaan. Ja Sirpa Pietikäinenhän on jo lähettänyt sinne Romanian presidentille aiheeseen liittyvän kirjeen, joten tää on kuulkaa hyvässä vauhdissa tää homma. Hyvä!